Nyt on vähän parempi. Oi juutu. Ensimmäistä kertaa tälle kesälle. Ei ole vielä ehtinyt käymään, vaikka ollaan jo heinäkuun puolella, kun olin tuossa kesäkuun alussa lähinnä Kielajoella kalassa. Ja sitten kesäkuusta suurimman osan etelässä pyörähtämässä ja nyt taas heinäkuun alku on mennyt Kielajoella, kun siellä on jotenkin niin mahdottoman mukava kalastaa. Mutta nyt vihdoin viime juutuilla ensimmäistä kertaa tälle kesälle. Katsotaan, olisiko saukkoni vaan harri tereillä ja löytyisikö Haapakoskesta vähän vauraampaa taimenta. Mulla on tämmönen uusi kymppijalkainen keppi, mitä en ole vielä itse testannutkaan, niin katsotaan miten streameri lentää sillä. Ja sitten totta kai lähinnä heitetään pintaperhoa harjukselle. Siihen ei juuri juutua parempaa paikkaa tapahtumien määrä mukaan ainakaan hirmu helppoa löytää. Vesitilanteesta en tiedä ollenkaan. Muualla on aika alhainen vesi, toivotaan, että täälläkin, koska tää on aika paikoittaa hankala kahlata pidemmälle, jos vettä on paljon. Mutta se näkee piakkoin. Let's go. Siekin kalalle tulos. Se on kyllä hyvä harripaikka tuo saukkoni. Ei ole tottunut tähän, että nyt on mitään 6-17 astetta lämmintä. Jotenkin ajattelin, että ei sillä framman 10, niin laitoin merinot tähän päälle ja on vielä housut tässä alla. Mutta näköjään tuossa kävelyssä tuli aika hiki. Joo, näyttää vesitilanne aika hyvältä. Myönteistä tuntuu olevan ilmassa ja pinnassa aika paljon. Ja heti kun tuli, niin näin tuossa muutama harri hyppää. Ei ollut mitään isoja, mutta kuitenkin vaikuttaa erittäin hyvälle, erittäin hyvälle. Mä oon niin kuumat mieltä jo hetken. No siinä puppas taas. Niin kuumaa tota ja hetken tässä istuskella ja ihmetellä, että missä on kaloja ja sitten ruveta tosi toimia sen jälkeen. Jos on pinturia hommia aluksi, kädestä laitetaan kiinni. Se on nyt vähän aikaa lähellä, mutta melkein. Joo, pieni harri taas. Tämä on parempi. Ei ole parempi. Tämä on alla. Nyt on vähän parempi. Tämä on lähellä mittakala. Eikö se mennä? Anteeksi. On mittakala. Hyvä harjus, mittaharjus. Juu, sinne lähti.
Sieltä tuli eka mittakala. Kato, onko taas mittaharri? Ainakin tuntus. Näytti vähän isommalta. On hyvää kalaa, hieno kala. Tähän vaan. Tässä taas haavia. Joo, on nätti kala ajetta. Mitä mä tein? Että se innostaa. Joo. Hieno, joo. Se on kyllä mittaharri. Menee vaan. Joo, hyvä kala. Elää taas. Tääkin tuntuu, että tää antaa ainakin niinku painetta. Onko parempi? On tää itse aika hyvä. Joo. Saattaa olla isoja tähän mennessä. En ole kova. Ei oo isompi. Äsken oli isompi. Ihan taas hieno harri. Tääkin on varmaan lähellä mitä alasta. Ei siinä näköjään tuo kättiksen. Ei sen kättiksen kyllä tarvitse sen pinnalla pysyä. Että se ottaa hyvin vaikka vähän uppeluksissa. Mutta useammin näistä kaloista tullut silleen, että se on ollut vähän pinnalla. Jaha, se oli ihan näpsäkkä aloitus. Tää tuossa tuli osin, kun me ehkä reilu parikymmentä minuuttia ollut veessä. 3 mittaharria ja toistakymmentä pienempää harria. On tää vaan melko hieno paikka. Koko ajan näkyy kaloja mitkä pintoa. Mutta seuraavaksi voisi mennä tuohon mun ihan lempparipaikkaan. Se on tämmönen ihan mahtava pitkä niska, missä on yleensä vähän parempia kaloja ollut. Käydään katsoa, pitääkö se tänne paikkansa. Välillä on ollut kyllä ihan mielettömän hyvä harripaikka. Nyt ei hirveästi enää pintakääntäjä, mutta käymme silti koittaa. Ainakin tässä on mielekästä kalastaa, kun on iso tämmönen iso alue, tosi hyvä pintaperhä kalastuksessa. Let's see. Heti parempi harraki. Nyt se pääsi. Pieni harrut, hyvin pieni. Nyt on parempi. Otti heti, sattui hyvin sille siliin. Ei se ollutkaan niin iso. Ihan hieno. Hieno kala kuitenkin, ei ihan mitään. Tuntuu vaan niin isolta, kun äskeistä oli niin pieni. Ja eikö se orra?
Sähdy. Juu. Aika lysti. Muutama parempi kala oli kiinni tässä heti alussa, mutta ei ne tuota tullut ylös asti. Ja on tää vaan niin piruhina paikka, kun tässä voi kahlata ihan tuonne perille asti. Sitten vissiin pääsee tuossa ylikahlaamaan, ainakin tällä vedellä. Näyttää ihan siltä. En ole itsekään, mutta ei ole sillä pääsekään. Joo, kyllä tässä alkaa olla harrikeita tapahtumia ihan riittävästi, vaikka ei mitään superisoja ollut. Kuitenkin muutama mittahari, mitkä aina mukavia. Mukavia vaan siiman päässä. Nyt me voisin vielä koittaa sitä uutta vipua. Ja kymppijalkasta heittämään streameria tuolla alempana. Katsotaan, jos saataisiin vaikka vähän, vielä vähän parempaa harria tai sitten jopa taimenta siiman päällä. On kyllä vitsi. On nätti ilta. Ei mitään järkeä. Ja on sitä aika etuoikeutettu, kun saa tämmöisessä paikassa kalastaa. Muutaman kilometrin päässä kotiovelta. Siellä kävi taas hyvän näköinen kala. Tänne koittaa sitä vipua. Jaha, ne kaatoivat uudella kymppijalkassa. Tää on aika jännä, että niin verrattuna tuo. Pitää osua. Että kun lentää nätistä. Ja missä on tuo virta, niin sieltä, siellä on nättiä taimen tärppiä. Ja nyt on tullut, mutta potentiaali on tuolla. Kylläpä oli lystiä, vaikka ei nyt tullutkaan sitä ruokakalaa otettua. Jälkeenpäin ajateltu, niin olisi sitä alusta voinut kyllä yhden kaksi ottaa niistä mittakaloista, mutta ei se mitään. Oli silti kyllä ihan älyttömän hieno. Ja on tuo kyllä vaan kaunis ja mahtava joki tuo jutua. Jotenkin tommonen hyvin erämainen, vaikka on tässä ihan kylän pinnassa. Ja sitten kun Otsamotunturi kaartuu vielä tietysti paikoista näkyville, niin on se vaan nätti. Ei siinä. Auto tulee äkkiä kamera pois.